kunnosta niin kuin semmoinen mieli, yksi tota, niin muistikuva. Mun nyt täytyy vähän kelata, että mikä vuosi se mahtaa olla. Se oli varmaan 84 varmaan tai jotain. Niin me oltiin yhtä aikaa Dingon kanssa Mietaan nuorisoseuralla soittamassa. Mä olin siihen aikaan armeijassa ja armeijasta lomilla. Mä olin saanut armeijassa, sit mulla oli yskä. Ja mä olin saanut sitä intin yskän lääkettä, jota piti ottaa 15 millilitraa kerran päivässä. Ja kun mä olin keikalle kerta menossa ja laulajan ei saa yskiä, niin mä join sen koko pullon sitten saman tien. No se sen verran mun tajun ja tuollaista niin kuin ymmärryskykyä niin kuin hämärsi, että kun me soitettiin siis Dingon lämpäribändinä, jengiä oli aivan vallan hirveästi ja keikka meni mun mielestä ihan hyvin, kaikki suju hyvin, mutta yleisö kiljuu mun mielestä täysin niin kuin irrationaalisissa paikoissa. Mä ajattelin, että miksi ne huutaa nyt, niin kuin, että ei tässä niin kuin tapahdu mitään outoa, mutta mulla meni vähän aikaa, että mä ymmärsin, että Dingon takahuone oli sillä lailla siellä lavan takana, että se näkyi sinne yleisöön, kun aina kun se takahuoneen ovi aukesi ja joku näistä jätkistä meni tai tuli, niin silloin yleisöstä kohosi aina niin kuin sellainen kiljunta. Ja mä tunsin itseni hiukan noloksi sitten, kun mä tajusin, että mistä siinä on kysymys.